Okei, ja nyt tässä on tämmönen pien tutorialivideo. Ja tää nyt pätee moneen muuhunkin juttuun, mutta niin tää nyt on vaan, että miten tää kartta tämä näin asennetaan. Elikkä sulla kun on tämä näin, tässä näin, niin pura. Tää on sitä pakko purkaa, mutta kuitenkin. No, nyt se on tossa noin. Tää voidaan heittää tonne noin jonnekin. Ja sitten niin mene nyt sinne, missä nyt sun Minecrafti onkaan. Sen pitää kuitenkin osata ne modit asentaa. Ja täällä. Ja sitten niin kun mennään tänne, niin siis, ja tää ei toimi LSG-modpakilla. Niin täällä on nyt nää. Ja niin että mitä kaikkea. No oikeastaan tää toimii melkein pelkästään LSG-modpackille, että siinä tarvis lisätä, siis vaihtaa Bultcraft 2 Bultcraft 3:een, Ender Storage ja Logistics Pipes ja se olisi siinä. No, sitten kuitenkin, että miten tää asennetaan. No. Ensimmäisenä configit. Eli käytetään Redpower, config ja Bullcraft. Kyllä. Korvaa. Noin, se on valmis. Sitten enää maailma ja... Heitetään vaan tonne. Tästä näin tänne. Sanoin, josta me haluan. Mutta kopioin ensin tosta. Noin. Nyt se on valmis. Käynnistetäänpä minä. En halua päivittää. Jaa, kunhan tämä käynnistyy. Niin. Yksin peli. Tosta noin toi. Ja nähdään, että tämähän on täysin tämmöinen ehjä maailma. Ei mitään ihmeellistä korruptiota tai semmoista. Tai siis kaikki on just niitä, mitä pitäisikin olla. Ja niin. Ehkä semmoinen. Jaa. Tää nyt oikeastaan tässä. Elikkä, niin kuin aina, niin muista tykätä, kommentoida, subata, niin edelleen. Ja en vielä näytän, että mitä tapahtuu, jos tän suoraan vaan LSG-modpackin heittää ton maailman, ja se on siinä. No niin, ja nyt me näytän, että niin mitä käy, jos se aukaiset tän maailman, niin esimerkkinä vaikka tällä LSG-modpackillä. Että mitä siinä oikein käy? Eli se on nyt tässä näin. Mä otan sitä Marsmood-säätöä. Kodistaa tämä LSG-versio. Ja, eli nytten kun aukasin tämän LSG-modpackillä, tulee Ray Minimap Error. Okei. No. Esimerkiksi tässä on jokin tämmöinen ihmeellinen. Joo. Tosta on kadonnut iso siivu tavaraa. Collectorilla on näköjään sama ID. Me luomme tätä teksturipäkkikin. Näillä on ollut sama ID, mutta... Aika yllättävää. Mitäs muuta? Näillä on kertuuri ollut sama. Teleputki on yllättävää. Ja täällä. Joo. Jep. Saving chunks.
Nekrosti kaatuu. Noin, käyn sit napasen uudelleen. Joo, Nekrosti kaatuu nytten suoraan, kun tulen tänne. Elikkä LSG-modpackillä tämä maailma ei toimi. Uskokaa vaan.